Kuule, mulla olisi 3 viikon päästä siellä Pariisin matka. Niin? Työmatka. Mistä siihen tulee rahat? Rahat? Ne maksaa kaikki nämä yhteensä. Joo, tulee. Hoidatko sä ne rahat? Joo. Kyllä, sen kun menet vaan. Okei, se on kuitenkin tärkeä matka meidän myynnille. Joo. Selvä. Mulla on tää homma nyt kesken. Sen kun meet varaat liput ja painut. Kyllä ne rahat jostain löytyy. Okei. No niin, hei. Moi. Tää Haravakin. Ja ihan paskasa. Mutta kun ei oo rahaa, niin ei oo rahaa. Alko. Onko sinulla sitten aikaa tuohon palaveriin? Tai onko nyt kiireinen päivä nyt? Ei, mitenkä totta kai on aikaa palaveriin. Niin, arvoisat yhtiökumppanit, meidän tilanteemme on vakava. Erittäin vakava. Se kertoi kovaa kieltä siitä, että meidän tulostavoitteet eivät täyty. Eivät lähellekään sitä, mihin me pyrimme. Joten olemme sitä mieltä, että tämä kaikki johtuu nimenomaan teistä. Huono tulos, huonot työntekijät. Meidän tarkoituksena on saada nyt taloushallintaan. Nyt alkaa palkkojen alennus. Ja tämän myötä voi olla myös mahdollista, että palkkoja joudutaan myös maksamaan vähän myöhässä. Mutta muistakaa, kuka on syypää tähän. Haluamme nyt saada motivaatiota, hyvää yhteisheliä, team spirittiä tähän työyhteisöön. Me johtoryhmässä olimme sitä mieltä, että täällä työyhteisössä vallitsee nyt laiska työilmapiiri. Olipa aika tylyä tekstiä. Joo, mutta ei meillä nyt ihan noin suurta hätää ole. Meillä on kuitenkin hyvin paljon keinoja tehdä asioille jotakin. Kyllä henkilöstöä ei motivoida syyllistämällä. Ei, mutta henkilöstön toimintaa voidaan kyllä tehostaa. Esimerkiksi talonmiehen tehtäviä voidaan laajentaa käsittämään toimistosiivouksen. Ja kun sinä keskityt markkinointiin. Jos vaan ulkomaankauppaan markkinointiin annetaan rahaa. Markkinointiin ei laiteta rahaa, senttiäkään enempää. Sinä tehostat omaa toimintaasi, jolloin ulkomaan kauppa lähtee vauhdilla käyntiin. Toisin sanoen maksan itse markkinointimatkani. No vaikka esimerkiksi niin. Kylläkin se vaan sit rupeat siivoilemaan. Niin, ja rahaa ei ole tähänkään asti saatu hommi. Harjan varsinkin katkessa siihen kasaan. Joo, vaikka sitten vaan ulkopuolelle mennään ja aatamiaikaisilla ohjelmilla tekemään. Niin. Nehän nauraa mut pihalle. Pihatöistähän ne on maksanut tähän kyllä. Niin. Mutta millä teet, kun ei työkaluja helpottaa? Ja talo rapistuu, kun rahat on. Minulla on tuolla pikkuinen pata tuolla alakerrassa. No niin, sit. Ei tässä asiat niin huonosti ole. Vaikka harjavarsi onkin pois. Ei enemmän saada liian ikävää. Mä voin sanoa sulle, että vaikka ne on kohteliaita, niin ei ne kuitenkaan ole ystävällisiä. Joo, kyllä minä olen ollut täällä 20 vuotta. Tunnen hyvin. Minä en ole siellä työpaikalla nyt oikein ollut viime päivinä, niin kerro sinä minulle, että tuleeko irtisanomisia?
Siitä tulee. Kyllä me ihan hyvin pärjätään. Minä kyllä luotan sinun arvostelukykyysi tosi paljon näissä asioissa. Mutta entä tämä Viljo sitten? Hänhän on menossa nyt myyntimatkalle Ranskaan. Onko hänestä siihen? Minua niin huolettaa. Kyllä Viljo pärjää. Vai Viljo on vaan vähän, tiedät kyllä. Niin, mutta minua niin stressaa nämä kaikki ajatukset päässäni. Voi. Ota vähän pullaa. Pullaa. Niin, se on ihan... Onko tämä sitä pullaa nimenomaan? On sitä. Voi ei. Se on ihan eilen leivottua. Kerro, se on herkullista. Heti tuntuu, että stressitasoni laskee. Mutta siltikin minä olen joka päivä kokouksissa, neuvottelutöissä, päivästä toiseen. Olen niin väsynyt, Niin. että mitä minä nyt tekisin tässä tilanteessa. Kuule, kyllähän sinä tiedät, että kyllä minä osaan pyörittää. No siihen minä olen aina Tämän. osannut luottaa, että sinä hoidat firman asioita erittäin ammattitaidolla. Kiitos. Otanko vähän tuota pullaa vielä? Ota vähän pullaa lisää. Haluaisitko sä, että me vaikka vähän hieroisin sua? Voi hiekka, se olisi niin kilttiä, jos viitit. Totta kai. Oi. Johtoryhmän kokous Suomen. Bisnesmatka Tallinnaan ylihuomenna. Mene sinne ja tänne, mutta... Voi Hilkka. Oletko sinä ollut hieroja joskus ennen? En. Sulla on niin ihanat kädet, ne on niin pehmeät ja tuntuu, että ne niin kuin osuvat ihanasti tuohon lihakseen. Niin. Sulla on niin pehmeät kädet, että tuntuu... Eihän tää kuitenkaan johda siihen hommaan. Haukutaan laiskoiksi, uhataan irtisanomisilla, palkanleikkauksilla ynnä muuta. Ne on kaikki työehtosopimuksien vastaisia. No eihän tässä nyt mitään semmoista ollut. Siis... No mutta sä voit vaikuttaa johtajaan, että sä jotain tehtäisi. No onhan tässä nyt tehty jo. Meillähän nyt ihan selvästi esitettiin jo, minkälaisia muutoksia tulee. Yritä nyt Markkinointi. vielä. Kato, niin. Provikapalkalla. No mutta sekin on jo. Onko se hänen työehtosopimuksessaan? No eihän tässä kohtaa, ei ole muuten koko firmaa. Minun ei ole pakko sitä pullaa syödä. Se on nimenomaan sinulle leivottu. Ahaa, okei. Hei, nyt on aika kinkkiset tilanteet. Niin. ATK Niin, ulkoistettiin ja meinaa sydämään vaan, että meinaa kun haravasta puuttuu piikit ja harjavarsi on poikkina sitä töitä vaan lisätään, mutta eihän vanhojakaan pysty tekemään, kun ei työkaluja ole ja rahaa ei ole. No mene hyvä mies kauppaan ja hanki työkalut. Kyllä sitä rahaa on. Ostat lasku. Ei ne myy tähän firmaan enää piikkiin, kun yhtä haravan piikkiä, että saa enää tähän firmalla piikkiin, jos ei rahaa maksa. No kyllä, myy vaan mennä. No, katsotaan. no miten se serverin kanssa, kun me tarvitaan se toi kauppa menee... Niin, se haravan varsi se Me kanssa. menee oikeesti toi nurin toi kauppakohta. Hanki se serveri. Tiedätkö paljon se maksaa? Tiedän. Paljon. Niin maksaa. Tästä lähtien meidän myyjät saavat sitten provisiopalkkaista tuloa. Oho. Aivan. On vain sopeututtava uuteen tilanteeseen. Eli tehdään ilmaisesti töitä ja provikat maksetaan, jos maksetaan. No, kuten sanoin, täytyy olla sopeutuvainen. Nyt elämme vaikeita aikoja. Mehän voidaan sitten iltapäivällä katsoa vielä lisää näitä minun tekemiäni suunnitelmia vai No, mitä? se sopii oikein mainiosti, mutta onhan sinulla sitä pullaa nyt sitten mukana. No on tietysti. No niin. Ehdin. Et ehdi. Kompimeistä on täällä töissä. Sinä vai? Minä! Minä olen tätä firmaa pyörittänyt viimeiset 25 vuotta. Ja tiedät, että mun iska on pyörittänyt tätä firmaa. Se on täällä pomo. Niin, tietysti. Helvetin perkele näitä laskuja. Ihmeellä minä tämmösiä makselen. 20 000 euroa. Minä jaksan.
No senkä se nyt teki. No, kun väki vähenee, niin pidot paranee. Kuvasta meidän firman tämänhetkistä tilannetta. Heinillä härkien kaukalo, härkien kaukalo, poikavia potkuu, enkä parempia. Anteeksi, mä oon myöhässä, mutta hei, me voidaan aloittaa ennen kuin iskä tulee. Tähän pikkujoulun aluksi luen tiedotusluonteinen asia. Nimittäin irtisanomistarpeen on korjannut luonnollinen poistuma. Omistajamme on siis poissa. Mistä seuraa sitten se, että vastedes kaikista yrityksemme asioista vastaan vain ja ainoastaan minä. Se kunniaksi. Hei, anteeksi. Perintökaaren mukaan omistus pitäisi olla mulle. Joten sille. No on, nyt on. On, omistuskartta on. Okei. Ja niin. Hyvää pikkujoulua. Hyvää pikkujoulut. Joo, myrkyn keittiö. Sammuu kaikki väki nukkuu, väki nukkuu. Henken varjon talko hukkuu, tip-tap, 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 tip-tap. Hyvää joulua lahjattomille lapsukaisille.